Mene sitä kylttiä vähän oikealle, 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 että se mahtuu. Hyvä. Taittaa, taittaa, taittaa. Jep. Hyvin. Just. Siellä on se seinä. Joo. Oikein. Hyvä. Hyvin. Hyvin. Taittaa. Hyvin. Taittaa. Taittaa. Oiko hyvin. Taittaa. Hirveen hyvää. Taittaa. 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 Hyvä. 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 Oikein. Vieri. Hyvä. Paikka. Vieri. Vieri. Hyvin. Oikein. Putkeen. Oikein. Vieri. Hyvin. Eteen istu. Hyvin. Kierrä. Vieri. Hienosti. Kääntää. Kääntää. Hyvin.